Tervehdys. Yritettämäs tässä uudestaan kaatua nää, kun särkysee pieni jalusta tuossa, niin tätä ei oikein saa tähän kiinni, mutta ollaan nyt Sveitsin puolella ja en tiedä kuuluuko tää, kun en kehtaa tuolta vaunusta hakkeen noita rintamikkiä. Mutta jos oli Itävallassa hienot maisemat, niin täällä ne vasta jylhät on ja kyllä on kappeita tunneleita, mitä tässä ajelee ja 340, jopa 30 ja melkoiset rotkot on tuolla ja toivottavasti tuosta nyt tulee jotain video, minä muutaman kilometrin matkalta otan ja sitten pitää keskittyä tuohon kartan lukkuun, mutta on kyllä hienoa ja 28 astetta on lämmintä ja sit kävi ostamassa sen vinjetin ja se on tuossa keskellä tuulilassi ja kohta on noita merkkejä niin paljon, että ei niinku kohta näe tästä mitään ja hyvin onnistui se vignetin laitto ja nytpä ollaan tällaisessa paikassa. Elikkä punavaloa näyttää ja tuosta aukosta pitäisi Rane sitten vetästä tää 12 metriä tuonne työkoneen taakse, että olisi se mukava, jos olisi tuo parempi mikrofoni ja saan nää laitettua, mutta en malttanut olla ottamatta, kun tästä nyt tätä pikavideoa ja punaiset pallaajat ei ole vanhoilla eikä uusilla vihreillä asia ennen kuin on, mutta kyllä on jylhät ja tosi tarkkana saa olla ja se vielä pitää kertoa, että kyllä oli ystävällinen huoltoasema ja saatti sen vignetti pelaamaan ja Seth, eli johtaja, joi siinä kallijaa semmonen nuori, kaunis nainen ja jonkun miehen kanssa siinä terassilla ja sitten ne meni siltä kysymään ne myyjät, että miten se onnistuu ja se soitti vielä tuonne poliisille, että minkälaisen mie tarvin ja sitten se lähti siihen terassille, varmaan vapaapäivä ja sitten oli polttoaine 167, eli tankkasin sen, kun sanovat, että tämä Sveitsi on kallis maa. Yhtä autoa ja moottoripyörää ja polkupyörää ei ole tuolla takana, mutta ei tuosta nyt uskalla lähteä. No sieltä tuleekin autoja, eli on kyllä kaunis päivä, ei voi muuta sanoa. Katsotaan vielä tuo lämpötila, 30 on nyt tuossa ulkona. Kesähän se toukokuussa näillä karttaleilla on. Ja nyt on tarkoitus lähettää vain semmosia mahdottoman lyhkäisiä videoita, koska se oli noitten lattaaminen ja YouTube, jotta laittelee enemmän niinku kavereillekin niin WhatsAppin kautta, mutta sitä en tiedä pystyykö täällä, tämähän jo EU-maa, niin täällähän eikä euro ja sitten puhelinliittymät on myös erilaiset, eli roaming-systeemi ei käy, mutta jaksahan täällä nyt olla ilmankin netissä roikkumista. Niin tää ei oo mitään kiireistä hommaa täällä sitten. Se tuo vinjet
tarra piti liimata sisäpuolelta niin tuohon peili alle keskelle. Eikä se kohta vaihu. Eli ei ihan näitä joka minuutti vaihtele näitä valoja, mutta uskoisin, että tämän päivän aikana. Sitten alkaa muuten tietyö tuossa vähän aikaa. Aha. Joo, huomasitteko tuo rouva kävi sanomassa, että muutama metri eteenpäin tätä autoa, että se reagoi, mutta tämmöistä se on täällä, että nyt tuli taas virhepisteitä, eli mutta eihän tässä koripallosääntelyllä pelata. Voi hitse kun mitkä rotkot tuon. Nyt heiluu tuo kamera tuossa ja no ei siellä ollut näitä autoja kun just tuli, että tätä videoa ei tajata lähettääkään sitten eteenpäin, kun yleensä ihmisille ei satu täällä mitään ja kaikki menee kun siellä mikä se on se paikkakunta siellä, mikä televisio-ohjelma lopettavat siellä Trömsössä, että voi se muilta mennä, mutta Rane nyt uotteli tuossa revontulia. Mutta matka jatkuu ja lopetetaan tämä videointi tähän, kunhan päästään tästä Sikaanista. Mie räppään tuon pois tuosta tuon